ei ole lapsen kehitykselle missään nimessä hyväksi, jos molemmat vanhemmat ovat vaikka miehiä ja lapsia keheä, tuhkauukuttavan keskenään. Miksei kaikki pienet ryhmät mahdu vaaliliittoon suuria vastaan? Jos Timo Soini sanoo näin, että isänmaallisuus vain rikastuttaa Suomen kulttuuria, ottaa listoilleen käpykaartilaisia, yöden sotaveteraaneja sillä korville. Niin kuin Helsingissä muun muassa joku Halla-ahokin ehdokkaan. Se on maanpetturuutta nimenomaan, eikä mikään muu. Nyt oli juuri lehdessä tällä viikolla, että joku kenialainen Mugabe on raiskannut suomalaisia naisia. Ja ihmettelen, miksi näitä tän tällaisia valikoidaan. Sanon suoraan sen, jos tällainen Mugabe tulisi minua vastaan, niin en epäisi yhtään kuohita häntä. Vaaliitto pitää tehdä vaikka itse pirun kanssa. Tehdään tuonne Viittaan kankaalle kokooma leirisana. Siellä on hyvää mettää, sinne pakolaiset vaan risumettään. Ja sitten kun ei enää jaksa, possitetaan ne takaisin. Vaikka mulla on rajut mielipiteet, niin en mä kyllä mikään natsi tai äärioikeistolainen ole. Jos teillä on tuttuja Vasemmistoliitossa tai muualla, niin yllyttäkää heitä, että he ottais ehdokkaakseen maahanmuuttajia. Yksikin somalin pärstä niiden yhteismainoksella tuo meitille paljon ääniä. Ja täytyy muistaa, että vaikka joutuu jonkun somalin kanssa silmätysten, niin siinä on oltava tarkkana. Heillä on juristit, ja jos meikäläinen tekee jotain, SPR:n ämmät kiittää kohta paikalle ja uudella pakettiautolla ja sosiaalivirasto hälytetään. Kyllä Suomeen on aina päässyt tulemaan ja suomalaiset on menneet muihin maihin, mutta se täytyy muistaa, että on työpaikka valmiina, asunto valmiina ja nimi paperiin, että maassa maan tavalla tai maasta pois. Ne on ajat takana, kun sanottiin, että hyvät toverit, nyt jaetaan kiväärit, jotka saavat pistoitavat upseerit. Edesmennyt isäni, joka oli talvi, jatko ja Lapin sodan veteraani ja sotainvaliidi, kääntyisi haudassaan, jos ryssä saisi tulla Suomeen vapaasti ilman kontrollia. Kyllä Turussa voitaisiin hoitaa maahanmuuttajien asuttaminen keskitetysti. Vaikkapa paattisten metsään, jos haluttaisiin. Useissa palstojen kommenteissa on vedottu Halla-ahon kannanottoihin. Jotta kannanotosta saisi totuudenmukaisen kuvan, on muistettava aikoja, jolloin Halla-aho pyöri sivarina korvikset korvissa vihreän humaania maailmankatsemusta ylistäen ja nyrpistäen nenänsä minun ja Aittoniemen suojelun kriittisille lausunnoille maahamme rantautuvista somaleista. Istuttaisin tuollaiset, kuten tuhannet ja taas tuhannet muutkin maassamme oleskevat mamut, Turun ruissa on kuuvassa olossa kurkkupurkki, antaisi laudanpätkän käteen melaksi ja sitten työntä merelle. Saisivat lähteä kohti sitä, mistä ovat Suomeen tulleetkin. Sanotaanko tollasti niin näyttäminen, mikä oikeastaan kehoittaa kahta miestä tuhkaluukuttamaan toisiaan, niin se ei kuulu Turun kaupunkiin. Niin, sehän on kokemus osoittanut, että ne, jotka kaikista eniten alkoholia vihaa ja saarnaa, niin ne on kaikista suurimpia kaappijuoppoja itse. Lopussa Sipan puolusti niin sanottua rituaaliteurastusta, jos sen tekee islaminuskoinen teurastaja. Sanoin, että jos vastaani tulee tämmöinen rituaaliteurastaja,
rituaaliteurastan hänet hävittävästi. Kun olin itse armeijassa, niin jämillä iskettiin säkyläntytöt. Taisi siinä parit runsasmuotoiset 14-kesäiset menettää neitsyytensä.